olit sinä siellä kulmassa? Uskaltaako hallitus tehdä tälle kehysbudjetille mitään ennen kuin presidenttivaalit on ohi? Odotetaan ja odotetaan. Eli pitää odottaa Runebergin päivää ja sitten katsotaan, jos olisi uskallusta. Hyvä. Ja sitten, ole hyvä. Kuinka paljon tähän suomalaisen työn kilpailukykyyn auttaa se, jos tähän maahan saadaan järkevä eläkekatto, ettei maksettaisi järjettömiä eläkkeitä ja niitä maksetaan hirveästi sosiaalisuustulee. Jos on eläkekatto, niin suomalainen työ maailmalla pärjäisi paljon paremmin. Ja miten nämä katot on Euroopassa käytössä? Kiitos. Tämä päätösvaltakysymys. Täällä oli yksi vielä. On vielä, juu, otetaan. Otetaan, jos vielä on yksi, niin... Joo, otetaan, mutta otetaan, koska nyt sitten tämän jälkeen niin ei tule enää yleisökysymyksiä. Jos otetaan ne hanska pystyyn, niin ole hyvä. No joo, tuo itänaapuri yritti tulla tänne, mutta onneksi isä oli vastassa ja äidin veljet. Nyt Suomeen myydään pala palalta, lentokenttiä läheltä ja mastojen vierestä ja kaikista, niin vaikka kuinka paljon kun vaan rahaa tulee, niin onko se nyt oikein järkevää, että voisiko siihen panna tommoja? Hyvä. Aloitetaan päätösvallasta, että jos olisi oikein viisas presidentti, toivottavasti tulee. Eli mun mielestä se on ollut virhelinja, on muuten eduskunnassa äänestänyt näitä presidentin vallan karsimista vastaan. Presidentillä on merkittävää valtaa ulkopolitiikassa, talouspolitiikassa ei ole ja sisäpolitiikassa. Vielä nimityspolitiikassa on, sotilasasioissa on. Mä otan tämän vallankäytön periaatteen. Ja tämä on ehkä hyvä ottaa tässä presidentin vallasta, vaikka se ei suoraan liity presidentin valtaan, mutta se liittyy sinun valtiovaltaasi. Eli meille sanotaan perustuslaissa, että valtiopäivä Suomessa kuuluu kansalle, jota edustaa valtiopäiville kokoontuva eduskunta. Se tarkoittaa sitä, että valta ei ole Timo Soinilla ja 200 kansanedustajalla kuin lainassa, koska se valtiovalta kuuluu muuten sinulle, Suomen kansalle. Se lainataan toteuttamista varten sinne eduskuntaan 4 vuodeksi. Ja sitten voidaan vaihtaa edustajaa. Mutta se palautuu se valtiovalta aina kansalle. Mutta jos me luovutetaan tämä valtiovalta Suomen rajojen ulkopuolelle, Euroopan unionille tai jollekin muille, miten me saamme sen meidän valtiovallan takaisin? Ja nykyisillä kansanedustajilla ei ole oikeutta luovuttaa sinun valtiovaltaasi tämän maan ulkopuolelle. Tästä on kysymys. Tämä ei suoraan liity presidenttiin, mutta liittyy siihen valtiovaltaan. Mun mielestä presidentin pitää myös tuoda tämä esiin, että me voimme päättää, että presidentillä on enemmän valtaa tai vähemmän valtaa suhteessa eduskuntaan ja hallitukseen. Se on meidän päätös. Ja presidentillä mun mielestä pitäisi olla enemmän. Sitä tietää on vaikea mennä takaisin. Kaikista tuosinta on se, jos minun valtiovalta annetaan EU, niin sanotaan, että te olette siellä sitten sillä painoarvolla kuuluu. Ja vielä nämä määräenemmistösäännökset. Nyt Kimmo Sasi muuten on paikkakunnan miehiä. Ei näy täällä jostain syystä, vaikka yleensä tulee kaikkialla, missä voi tulla näköistä. Mutta sanopa sen, että hän ennakoi jo sitä, mitä kokoomus ja SDP meinaavat tehdä kevään. Perustuslakivaliokunta otti kovan ja oikean kannan, että määräenemmistösäännökset EU:ssa tehtynä on Suomen perustuslain vastaisia. Tai jos ne tehdään, ne pitää tehdä perustuslain säätämisjärjestyksessä. Ja ne tietävät muuten, että nopeutetusti ei saa minkäännäköistä, koska perussuomalaiset saa se yksin blokattua, eivätkä 2/3, jos keskusta ja perussuomalaiset on samaa mieltä. Tätä ruvetaan nyt kiertämään. Ja tätä voidaan lukea jatkokertomuksessa sekä Aamulehdestä että Helsingin Sanomissa. Ja sinne tulee valtiosääntöjuristia, jotka rupeaa sanomaan, että no, tämä on nyt erityistapaus. Ei se ole mikään erityistapaus.
Sitten hallitus ei sano eikä paljasta,